Merkkikelloja, kalliita pukuja, tajot naisi ku haudini pupuja. Mut mua ei kiinnosta, mitä susta puhutaan. Mä oon päättänyt, että sä mun oot, enkä aio pote huono oma tuntoo. Haluun loppuun sut kuuluttaa. Sä oot niin komee, sä oot niin nätti, joo, haluun heittää sut säkkiin. Haluun sut nopee, haluun sut äkkii, haluun laittaa sut näytille häkkiin. Koita juosta vielä, jos kerkeet. En aio vapauttaa sua hetken. Kyl mä vielä sut loukkuun saan. Aion kesyks sut kouluttaa. Haluun laittaa sut remminkiin. Tuu leikki mun lemmikki. Sun täytyy alkaa jo hippaa, ei saa kiskoa hihnaa. Tuut paikalle, kun mä vislaan. Mä voin olla sun lemmikki. Tuleks mä tänne sukaan tänne häkkiin? Noniin, olkaa hyvä tavarit. Kiitos, Julia. Mä säästän nyt vähän sanottavaa muillekin tuomille, niin mä keskityn vaan yhteen pointtiin. Sulla on ehkä tässä kisassa ollut kaikkein epätasaisin suoritus niin kuin laulullisesti. Parhaimmillaan sä oot ihan huikee ja huonoimmillaan sulla menee todella metsään viremielessä laulaminen, mutta tänään kyllä oli todella on point laulusuoritus. Kiitos. Erittäin hyvä. Me rakastan sitä, kun me puhuttiin viime viikolla siitä, se esitit Anna Puun Nälkäinen sydän -kappaleen ja sitten sulla oli vähän tuossa koreografiaa. Me taisin siitä antaa pikkasen kritiikkiä, että se liikkuminen ei ollut mitään kauhean silleen vaivattoman näköistä. Ja siitä näki se, että sulla on vielä kilometrejä paljon eessä siihen, että sä saat sen liikekielen sinne sun kehoon niin, että se tulee itsestään. Ja tänään varmasti täytyy antaa myös erityispisteet koreografi Reija Väreelle. Ei tarvitse tapahtua siellä lavalla ihan hirveästi asioita, kun sulla on karismaa. Tämä oli kaikin puoli mun mielestä esityksenä. Oikeastaan se oli kaikki kohdallaan. Ja nyt nimenomaan keskityttiin niihin sun asioihin, missä sä oikeasti oot hyvä. Ja se kaikki vähän, mitä sä tuossa teit, niin me oli ihan silleen, että oh yeah! Kesytä mut! Mulla ei oikeastaan niinku tohon mitään lisättävää. Toi oli musta niinku nimenomaan toi sellainen fiilis, että sä oot ihan valmis artisti ja on niinku valmiin artistin niinku esitystä katsomassa. Ja toi virehomma on sellainen, että se on usein niin, että sit kun kaikki tunneasiat ja muut asiat on vaan kohdallaan, niin kyllä se vire sieltä sitten niinku vaan tulee perässä ihan oikeanlaisena. Hieno oli. Kiitos, tuomarit. Kiitos.